Joo, tässä taas. Kotitalouden velkaantumisaste on kasvanut merkittävästi. Niillä on enemmän velkaa kuin koskaan, ainakin tilastokeskus vaikuttelee, että kahden aikuisen lapsiperheessä velkaantumisaste on tilastokeskuksen mukaan siinä 243%, eli 2,5 kertaa melkein se perheen käytettävissä olevat tulot. Eli tämä on aika mielenkiintoista. Asuntolainaa niin kuin joissain tapauksissakin vielä on 5 kertaa vuositulojen verran. Eli tämä on aika mielenkiintoista. Ja enemmän mä mietin, kuka sitä lainaa myöntää. Vähän niin kuin tässä puhun aiemmin, mikä Sveapankki antaa niin kuin maksuhäiriömerkinnäisillekin lainoja. Tässä vaiheessa niin kuin ajattelin, että wow, ne tosiaan on löytänyt uuden markkinarajan, eikö tämä tuo karmea ongelma niille velallisille? Mutta eikö se tuo ongelmia pankille? Tämä kuuluisa sanonta, että jos sä oot pankille 1 000 000 velkaa, niin sulla on ongelma. Mutta jos sä oot pankille 1 000 000 000 velkaa, niin pankilla on ongelma. Mutta ehkä keskuspankki tulee pelastamaan nämä pankit. Ja sehän on kai tietyllä tavalla tässä tämä tilanne. Ja pankit antaa lainaa nähtävästi ihan kenelle tahansa. Yleensä tässä vaiheessa perinteisen markkinakäsityksen mukaan jos kaikki pankin tallentajat rupeaa vähän katsomaan, onko pankinjohtaja pimahtanut, mä siirrän rahani pois pankista. Niin kuin silloinhan tulisi pankkipako ja pankkikaatus. Mutta sitä ei nykypäivänä haluta tapahtua myös valtiolliselle ja yksityisellä taholla. Koska siitä tulisi liian isoja seurauksia, että miksei ne pelastanut. Ja sehän lähettäisi melkoisen viestin kaikille. Ja varsinkin nykyisen miinuskorkojen ja muiden vastaaville ihmiset saattaisi olla, että ne siirtäisi rahansa pois pankista sinänsä. Nykyään on vaihtoehtoja sinänsä aika merkittävästi eri pankkeihin ja muihin vastaaville. Tuli sellainen kilpailutilanne, että pankit joutuisivat oikeasti katsomaan, että hei, mä oon luotettava, mä säilytän rahan hyvin. Mutta nykyään sitä ei tapahdu. Lainaa annetaan kaikille. Niin kuin mä sanoin tässä aiemmin, kaikille velkaantuneille ihmisille, joilla on maksuhäiriömerkintä, jotka ajattelee, että kuinka hemmetti niille lainaisi. Mutta kai se kannattaa, niin kuin pikavipeissä. Valtio takaa kai ihmiset, joilla on lainaa, niin ne antaa niille verotuloja ja muita vastaavia, että ne pysyy pystyssä. Ja sitten maksaa näitä. Tai voihan ne aina rikollisjärjestölle delegoida ja sinne sitten pyrkii perimään ne vähän ikävillä tahoilla. Mutta se on laitonta ja siitä tulisi melkoista sotkua sinänsä. Mutta tätä velkaa tarjotaan vaan kaikille. Seurauksia ei tunnu olevan. Ainakaan vielä. Ne seuraukset tulee. Me nähdään jo nytten tässä vuosikymmentä aikana, mitä on tapahtunut. Inflaatio on karkaamassa käsistä. Tai se on jo merkittävästi karkaamassa jossain päin maailmaa ihan hemmetistä. Ja tietenkin sitä voi tietenkin syyttää niin kuin Putinia tässä vaiheessa Ukrainan sotaa, pandemiaa ynnä muita vastaavaa. Mutta se alkaa ennemmin ja myöhemmin näkyä yleisestikin. Ja sitten poliitikoilla ja muilla pankinjohtajilla voi olla vaikea tätä peitellä. Mutta ehkä ei sillä ole oikeasti seurauksia. Kaikki on nähtävästi päättänyt, että nämä velat on liikaa, mutta sitä ei voi lopettaa. Inflaatio hoitaa nämä velat pieniksi. Joku myöntää lainaa ihmisille, jotka ei pysty maksamaan takaisin. Ja jostain syystä ne uskoo, ettei sillä ole seurauksia. Ehkä ei sillä olekaan. Niin kuin sanoin, inflaatio hoitaa velat pois. Ja kaikki on päättänyt, että hei, otetaan velkaa, kun sitä saadaan, ja velkaa annetaan. Miinus korolla jopa. Eli tämä on tämä velkaralli, joka on alkanut kunnolla. Ja se tulee jatkumaan jonkin aikaa, kunnes se ei enää voi jatkua. Mikä sen kamelin selän niin sanotusti katkaisee, en tiedä. Se voi olla joku yksittäinen tapahtuma pienikin, tai sitten se voi olla isokin. Ukrainan sota ei ainakaan vielä kaatanut sitä, joskin aiheuttaa rasitusta. Mutta jokin tulee tapahtumaan, joka tulee kaatamaan. Ja siinä vaiheessa, niin kuin pankit ja kaikki muut, kun ne sotku selvenee jossain vaiheessa, niin joutuu katsomaan, niin kenelle sitä lainaa antaa. Uskaltaako antaa kenellekään? Joillekin pitäisi antaa, joillekin ei. Nyt laina annetaan kaikille. Ei se ole tyhmä, joka pyytää, se on tyhmä, joka maksaa. Tämä pätee niin pankeille, keskuspankeille kuin ihmisille yleensäkin. Nyt vaan saa sitä lainaa helpolla. Miksi huolehtia? Kaikkihan sitä tekee. Tässä kaikki. Jatkuu.